sarà. Thank you.
jaetaan palkinnot tyttöjen kutosluokkalaisten sarjassa. Neljänneksi jaetulle pronssille ovat sijoittuneet Elisa Nieminen ja Krista Kämppi. Elisa Kohtalan yhtenäiskoulusta ja Krista Keljokankaan koulusta. Finaali. Hopealle sijoittunut Sara Pelkonen, Norssin alakoulu. Ja luokan on voittanut Aino Ahtiainen, Kimpsisen alakoulu. Vastaan Karlo Kurjeniemi, kenttä 3. Leo vastaan Karlo, kenttä 3. Thank you.
tää kamoilla, mitä saa. Tää on roskattu vaaja. Thank you.
Jere Ikinen vastaan Kaalo Kurinen, kenttä numero 6. Jere vastaan Kaalo, kenttä 6.